Nyt on hyvä. On hyvä. Tää on yli metri. Tilanne on kutkuttava toisen päivän aamusession jäljiltä. Urheilijat tietävät nyt tilanteen ja se varmasti vaikuttaa iltapäivän kalastuksen taktiikoihin. Tervetuloa Pikemastersin 4. jaksoon. Mehän jatketaan piikkipaikalta tietenkin. Tietenkin piikkipaikalta ja piikkipaikalle päädyttiin noudattamalla taktiikkaa ja sitä me tullaan tää loppupäiväkin noudattamaan. Toisin kuin eilen, joka meni vähän ajaluksi ja CVC on lähellä takana. Aina vaarallinen tiimi. Niillä oli hyvä iltapäivä eilenkin. Ja pyritään pitämään ne selän takana ja haetaan se metrikymppi. Kyllä, ne pysyy selän takana. Ne pysyy sillä asenteella. Kyllä. Niin mä en tiedä, että tässä niitä kaloja on, että se on vaan nyt, että ne ei halua. Joo. Ei meidän kansi liikkuu hirveästi enempää tästä. Pois. No nyt on niinku keskusteltu ja hierottu ja mietitty, mihin päin pitäisi mennä. Vaihtoehtoja on niinku 2 semmoista isoa aluetta ja tietysti ne on ihan toisilla eri puolilla, joko pohjoiseen tai etelään. Ja kun ei tiedetä yhtään, missä muut veneet on pyörinyt, niin tää on todella hankala niinku tehdä tää ratkaisu. Yksi asia, mikä me tehdään ainakin, tehdään vaihtoa, että nyt me ei jatketa tämän tyylistä kalastusta, nyt me yritetään vitakalastusta. Kun luultavasti reeningissä nämä paikat on toiminut, nyt ne ollenkaan toimii, iso hauki on jälleen täynnä pikkuhaukia, niin ne on lähtenyt jonnekin muualle ja se on niinku, luultavasti se on mennyt vitakkoon. Ehkä vähän syvempääkin vitakkoon. Että pitää löytää semmoista, mikä on 2-3 metriä. Nyt mennään. Garminille heti puhelun jälkeen 3 pientä kalaa, mutta ei parannusta. Kiinnostavaa nähdä, vaihtavatko kuitenkin paikkaa nyt heti. Kuin ylhäältä he mahtaa yleensä aloittaa. Mä aloitin aika ylhäältä. Joo. Ja mistä se karva alkaa sit siitä? Siitä aloitettiin, mistä se alkoi. Vaikka se on heittänytkin, niin mutta kun se keskustaa heittää, niin sehän on ihan tuurissa sit. Ja niin joo, totta kai. Aluetta jää heittämättä. Taitavia jätkiä kotivedet, niin kyllä se tietty niinku, se ei vaan oo täällä vielä se kalasäätänä. Se on kyllä niin hiljainen. Gator suuntaa ulos niin sanotusta JJ:n kanavasta alueelle, jossa CVC on jo kalastanut. Suomessa ajatellaan herkästi, että paikan täytyy olla täysin koskematon, mutta maailmalla kalastusurheilualueet on yleensä niin rajoitettuja, että samalla paikalla kalastaminen on aika normaalia. Tultiin vähän ulos tuolta Tammisaaren keskustan mestolta. Satsataan nyt siihen, että täältä saataisiin korttia täytetty. Kokeillaan vähän kaikkea tältä alueelta. Ei napua. Mä luulin, että mulla tuli ihan järjetön tärppi. Niin kuin se siima. Joo, täällä homma jatkuu. Mä en nyt näe tällä hetkellä mitään. Katsotaan, kun meillä on kaikki kamat ristissä. Mutta joo, sieltä pieni hauki mullekin tuolta vidan seasta, mutta ei kyllä taida parantaa. On pulskempi kuin muutama aikaisempi, mutta pituushan tässä oli se, mikä ratkaisee. Saadaanko sieltä mitään muuta irti? Toivotaan, että siellä on Jannella seuraava, mutta tää on nyt valitettavasti tätä rumpaa. Mutta toivotaan, että siellä on yksi, joka on ollut syömässä näitä haukia, niin sitten
Siitä kalaa se näkyy. Voisiko tässä olla pari setin parannus? Onko? Voisi olla ehkä. Joo, no näyttäisi kyllä, että voisi olla vähän parannusta. 66 vai 67? 67. 67. No niin, mennään pala kerralla eteenpäin. Mennään pikkuhiljaa. Aika taitaa vaan loppua tätä menoa. Joo, vähän tarvittaisiin isompaa, muutaman sentin. Siinä tuplatärppi. Jäätävää. Hiljaiseksi vetää kyllä tämä meidän toiminta. Joo, oli siellä 2 kalaa, just kävi veneessä. Monesti toimii tosi synkällä kelillä tämmönen oranssi räikeä väri. Kaikki tulee tänne. Nyt alemmas hei. Nyt alemmas. Ne menee, kohta tulee konflikti hei. Ne menee tuohon toiseen reunaan. Ja vauhdilla ajan tonne alas, ne ei pääse tuonne eteen. Ne tekivät johtopäätöksen. Ne tekivät, saatiin ne pois. Vai eikö yrittääkö ne tuonne meidän edelleen? Tehdään niille ahtaat. Tää on kisa parhaimmillaan. Joo. Mutta täytyy sanoa, että kyllä on karu keli, joka laittaa urheilijat ja tuotantotiiminkin nyt todella koville. Kivikoillekko? Tässä pitää vielä kammeta. Ne ei oo kivikoilla. Käviks? Kävi. Nää on... Mä uskon yhtään, että nää on niinku isoja kaloja. Nää on jotain kirppuja, jotka pitää tuolla noin. Tässä nyt on meilläkin tapahtumaa, mutta ei oikein pysy kiinni. 3 tööttiä on, mutta... Vaihoin äsken vähän pienempää uistimea, jos se jos se vaikka toimisi vähän paremmin, mutta... Katsotaan. Me ei tässä vaan miettimään, että onkohan nuo pojat nyt hakannut paikan. En tiedä. En tiedä. Tää on vaan semmonen hot sektori. Tää yleensä tää. Jälkiliukkallakin voi saada, mutta nyt ei olisi vaan varaa siihen. Kuva siirtyykin jo Rapalaan, jolla ei ole vielä yhtään kalaa iltapäivän sessiossa. Ja kerta tuuli painaa tätä rantaa päin, niin luulisi, että ne liikkuu vähän tänne päin ne kalat. Kysymys tähän kohtaan tiimeille. Mikä on hyvä haukikeli? Siis kyllä mä tää on vitonen, jos tää on hyvä haukikeli. Mutta mä sanoisin, että silti se hauki ei tullut syövän niin hyvin kuin kelin mukaan sen pitäisi. Mutta haukikeli tää on ihan vitonen. Aina semmonen keli on hyvä. Vuodenajasta riippumatta. Puolipilvinen ja sopiva tuuli. Ja sit vielä sillä tavalla, että ilmapaineet sun muut ois, veden pinnat sun muut ois pidempään pysynyt vakiona. Kaikki vaihtelu tommonen, niin se ei välttämättä ole hyväksi. Just tällä hetkellä on huonoa se, että vesi laskee kovaa vauhtia. Hyvä, että on niinku tämmönen tuhnunen keli, ei ole valoa liikaa. Sitten hyvä on myös se, että on tuulta siellä, missä nyt ollaan sit tuulisissa olosuhteissa. Huono on se, että tässä niinku pari viikon aikana veden lämpötila on niinku rojahtanut todella nopeasti alas, eli laskenut. Vesi on jäähtynyt ihan liian nopeasti. Pieni on, ei mitään. Pieni, iso. Ei aiheuta toivottavasti, se on pieni. Noin. Mites kalan kannat parempi, että sitä ei nostaa ollenkaan vedestä. Jos sen saa tolleen vaan ravistettua irti. Turhaa roikotella. Yeah. Oi. Mulle kala. Oliko? Mulla on sun peru. Persetti. Persetin persetti. Oli haukea kala. Oli. En osaa tosin koosta mitään sanoa, oli semmonen
Purasu ja ravistus. Onko parempi? Näyttäis vähän. Mä pistän taloni. Kala Janne Helenius CVC. Nyt voi olla paranee pikku. Mä pistän taloni. Kyllä se muutaman sentin paranee. Miksi me enää elämöidä? Ei pysty elämään. Mikäs meillä nyt oli? 6-7 tuli. 6-3 on tällä hetkellä se. Niin. 6-7 sä vielä merkin. 6-7. Joo. 2-6-7. 2 kertaa 6-7 saa merkkaa. Saadaan pieni petraus. Siihen, että 2,7 sentin parannuksella CVC enää vain 5 senttiä Garminin perässä. Sitten vielä taktiikan vaihto uistimessa. Eli vaihdetaan nyt sitten jättikoko se, mikä tää on 27-28 senttinen. Jos se nyt sit vaikka olisi se juttu. Joskus kun hauki on passiivinen, voi se toimii, että syöttää sinne todella isoa. Yleensä vaikka samalla hauki kuosilla olevaa, niin se käy pamauttaa siihen kiinni. Aika pieni. Joo. Se on pieni valitettavasti, joo. mitä että? Valitettavasti pieni. No en mä tiedä. Pitäis se... Ihan kortti täynnä. On se. 6-2. 6-2 menee just nippanappa. Ei pidä väheksyä tämmöstä 62 senttistä haukea. Se on kovaa valuuttaa. Joinakin päivinä, tänään sille ei kyllä riitä. Lanne keula. Keula on keula. CVC iskee Mika Mäkelä. Yes! Padam! On se varmaan 80. 80 voi nippanappaa. Mutta parantaa joka tapauksessa. Mä heitän sen vaatteessa. Vie tonne toiselle perinteisen operaatiokohteen. Ops. Kiitos. Huh. Kireessä on. Taistelun voitto. Noniin. Nyt saadaan niin kutsutusti Pike Knuckles vähän tähän samaan rahaan. Onks meillä... Se olisi pitkä ja ohut. Niin on, tää on oivallinen kilpailukala. Ja molemmat pyrstönkärjet kokeillaan. Se on nippanappa 93. Vähän tänne päin. Ei, vähän tänne. Siitä. 92. Todella kauan kaivattu parannus. Meillä on ollut pitkään todella vaikeeta. Ihan sentti kerrallaan päästy eteenpäin. Ja nyt vähän jouduttiin tähän varapaikalle. Tää oli kyllä suunnitelmasta, tässä heitetään ja pieniä kaloja saatiin tosta ja sitten yksi pikkasen parempi nyt, eli 92. 92, niin parantaa tosi mukavasti. 25 senttiä. Jotain sellaista.
CVC siirtyy johtoon alueella, josta Gator lähti pois. Seiska 3. Hyvät jäljet on hauen perässä, siellä joku ottaa vähän vauhtia. On se kaunis kala, vaikka onkin pieni, mutta kaunis. Nonne. Yes! Me Canal Outdoorilla haluamme mahdollistaa kaikille osallistumisen Pike Masters-urheilulajiin, eli 5 pisimmän hauen ongintaan. Sitä varten lanseeraamme Beat the Pros-formaatin, jossa kuka tahansa voi itselleen sopivana kalapäivänä haastaa urheilijat. Lisätietoja Pike Mastersin Facebook-sivuilta. Beat the Pros-osallistumiseen voi liittää videotuomarin tai kapteenikuskin, joiden kanssa kumppanifirmamme Canon tässä lähteekin tiimillään kalastamaan. Tää onkin makea tämmönen lahdukka täällä. Aha, siellä on asiakas vai? Asiakas. Mutta hän on kuitenkin teemakala. Tää on teemakala tässä näin. Kuvauskalustohan joutuu näissä olosuhteissa todella kovalle koetukselle, mutta onneksi Pike Mastersin yhteistyökumppani Canon on näiden hommien erikoisfirma. Noniin, nyt olisi seuraava. Veden korkeus on reilusti plussalla ja Canonin jätkät panostavat siksi kaisikkojen sisäbusseihin. Ja iso ahven taas. Hyvä. Okei. Hervoto. Joo, jölli. Paha harjas pystyy. Canon sai useamman suuren ahvenen, joista suurin oli kiloinen. Noniin. Tähän voi todeta, että toisinaan syksyllä salakkaparvet ja särkiparvet voivat kasaantua pienelle alueelle ja silloin ne keräävät myös paljon haukia ja isoja ahvenia samoille tonteille. Pike Mastersin Beat the Pros-formaatissa kalastetaan siis 5 pisintä haukea maksimissaan 8 tunnin ajan, mutta on näitä urheilulajeja toki muitakin. Muun muassa Predatorissa yhtenä päivänä pisin hauki, kuha ja ahven, ja Predator Classicissa 3 haukea, 5 ahventa ja 5 kuhaa per päivä 2 tai 3 päivänä. Kato, sehän on se sama jätkä. On se mihin sulla jäi uistis? Joo. Katoppa, onko sulla mun sormen päässä? Tää on tämmönen aika paljon, tää on kirkas tää kaveri. Taas punamusta toimii. Olisi kyllä mielenkiintoista saada kunnon tilastotutkimus siitä, kuinka paljon pumuvärin teho perustuu legendaariseen maineeseen ja sitä kautta peliaikaan, ja kuinka paljon se yksinkertaisesti kerää vaan enemmän kalaa. Jäikö takaisin? Noniin. Oi. No. Katos. Ampas oikein. No. Hakee potkuri. Jouksesta noin. Saatko ujutettu tänne? Joo. Noin. Turvallisesti kotona. Tää on vähän paksumpi. Tää painaa, onko tähän jaksa kantaa? On muuten nätti. Painaa aivan perkeleesti. Mitähän se on syönyt? Kaveri aukaisi vähän suuta siitä. Muotovalio. 80. Nokka tonne. 78. 78. Ihan oikeesti niin painoero on aivan huomattava siihen. Joo. Mutta olisiko toi kutuhauki? Joo. Kutuhauki. No, ei mitään. Lähdetään sinne kasvamaan sitten. Huolellinen vapauttaminen toimii tutkitusti tosi hyvin. Suomessa ei ole kaloilla lain puolesta ylämittaa, jota suuremmat kalat on pakko vapauttaa, mutta jokainen voisi miettiä etukäteen itselleen rajan ja päästää vähintään kaikki sitä suuremmat. Niillä oli tämmönen kampanja, että jos päästää vähintään 5-kilosen hauen takaisin ja pitikö siitä olla sitten kuvallinen todiste tai jotain, mutta toimin ohjeen mukaisesti ja sain
Paluuposkessa. Tää Hienoa. oli niinku se kamppis. Kanonilaisetkin huomaavat hyvän syksykalastuksen kolmijaan. Isot kumit, teilit ja jerkit ovat ison hauen perusvalintoja. Pienemmät jigit fetchaa haukea myös vähän vaikeammalla syönnillä ja ahvenia tulee sivuosumina. Spinnerbaitit kuitenkin kalastivat eniten haukea ruohomestojen taktiikalla. Tässä oli meidän se paras väijy tänään. Se oli päiväottikone. Joo. Sillä tuli. Kilosta ahventa ja Joo. kuinka monta oli haukia? Haukia oli mittaa 301 senttiä ja kappaletta oli 7. 7. No niin. Joo. Luulis sillä pärjäävä. Kyllä me pärjättiin aika hyvin. No niin. Joo. Rapala siirtyy JJ:n kanavaa pitkin uuteen paikkaan. Miten ne ajoi siihen satana kiveen siinä? Oliko ne päissä tai pimeässä tai? Mihin kiveen? Kun ne kuoli se siihen? Päissä, ne oli ravintolasta tulossa. Joo. Ja hirveällä vauhdilla, ihan järjettömät idiootit. Antanut lisää. Kyllä Nokermino tuntuu toimivan. Räminä varmaan tekee niin oman vaikutuksen. Ei riitä. Ei riitä. Ei riitä. Ehkä riittää, ota. Ei riitä. Mikä se on? 63? Ei, vaikea sanoa. 63, se... Se on siinä ja siinä. Riittää. 66. 3 sentin parannus. Joo, se on 3 senttiä. Se on 3 senttiä kumminkin. Nokermino taas. Kato, se on syönyt jotakin tää kala. Joo. Se tuntee, siellä on ruoka. Rapu. Kyllä me tässä aika lähihuudeen varmaan mennä. Vielä on vaja tunti ja pikkuhauki. Koitetaan soveltaa. Pysytään matalis vähän tyynemmis. Melko varmaan. Ruohoa paljon alla. Vettä vajaa 3 metriä. Ja nämä kalat merkkaa kyllä aika nopeasti, jos ne on tää paikan päällä. Nyt pitää vaan vetää power fishingia. Todennäköisesti tollanen 3 metrin vesi suojaruohoa ja hauki tullut alueella, niin laajat alueet, mä veikkaan, että semmoset on toiminut. Isojen kalojen suhteen, pienempien suhteen sitten yksi potti voi tuoda niin korttikalat kevyeen. Me saatiin tosta montakohan haukea, saatiin putkeen tuossa noin, mutta ei 60 mennyt rikki. Yhdestä taisi mennä, mutta äkkinen vaan jos löytyy, niin äkki se on kasassa. Oi! Nyt on hyvä! Pitäis parantaa, en tiedä parantaa. Ei, se on jotenkin vähän huonosti. Joo, sivumytty. Sai vähän jännitystä aikaisemmin. Pistäis vähän... Mikä meillä oli se? Oliko se 6? Mikä meillä on huono jännitystä? Onko se 671? Tää on kyllä aika pitkä ja laiha, mutta ei se kyllä paran. Tää? Otatko sä sen mittalaudan, niin katsotaan äkkiä. Mä luulen kyllä tästä joku 65 tai... Tää on just oikeaoppinen kisahauki. Laiha kuin faan. Joo, 74. 700. Kukaan ei tiedä, se voi olla ratkaisevat 7. Ei voi tietää. Jesai! Jesai! Tänne tultiin vähän ihan rupee peliaika olemaan lopussa. Tultiin ihan takapesään ja pari hyvin pientä haukea siitä sit
Sitten pikkusen näki, että inansa on parempi kala ei todellakaan paljon, mutta tässä kohtaa se paransi kuitenkin tulosta. Että katsotaan, ne voi olla tärkeitä senttejä. 7 senttiä parannusta. Ihan älyt. Ollaanko 4,5? Kala! Pieni. Ollaanko 4,5 metrissä? Ei. Tää? 4,9. Ai ja. Tämähän on ihan täynnä tää erikoispotero. Nyt ei valitettavasti ole parannusta luvassa. Nyt se ei enää murjota, kun Ari otti kalan tosta. Heitettiin tyyneen, vaikka Arin mielestä kala ei voi olla tyyny. Ai että on kaunis kala. Hölvetin kaunis. Potrat. Niin. Kyllähän nyt hymyilyttää. Joo. Komea kala. Katsotaan. Let's mitta kala. Panako siihen? Joo. Tasaisi siihen. Back in the business. No niin. Tosi hieno kala. Paksu kala. Onko se maas jotain vai? Ei täällä mitään tunnu olla, mitä se. Ei se. Joskus sieltä mitään tuntuu, etkö se on sen lahnoja, niin on semmoinen kulmikas se matka, niin siinä vaiheessa. Tää näyttää hyvältä tää paikka. Joo, tää näyttää kuin enemmän isohaue. Niin on. Ja tässä on ollut iso hauke. No niin, nyt sieltä on. Nyt on meillä. Nyt on iso. Nyt meillä on upgrade. Ota veto pois. Varo. Ei ole irti vielä. Missä se on? Täällä. Nyt on hyvä. Mille puolelle? Tuo on hyvä hauki. Nyt. Tuo tänne. Ei kun se kutistuu, mutta on se hyvä. Onhan se nyt hirmuinen upgradeaus. Hyvä. Pistit sä ankkurin? Ei, mä löin vaan pois sen, kun mä juoksin. Hyvä. No niin. Tällaisen aina kannattaa tehdä, jos on kala pahasti kiinni. Katkaiskaa koukut. Missä on viisi? Ja sitten uudet koukut vaan siihen. Vähintään 85. Onko? On enemmänkin. 94. Ei joku 95. On 95 viiva. Näkö mene viivalle? Joo, 95. Tää saattoi pelastaa meidän päivää. Okei. Yes! Hyvä. Nyt jos tästä sais vielä yhden tommosen. Ja siinä on kaikki mahikset. Niin on. Oi, ja iso parannus. 34 senttiä. 95 senttinen hauki. Storm Seeker Shad. Tässä on semmonen uistin, että jos lähtis autiolle saarelle kalastamaan haukea, niin tää pitää olla mukana. Lähinnä mua kiinnostaa, että ehditään heittää toi pikku poukama tosta.
Ja gatorilla kala kiinni. Kelaa vaan nyt vauhilla. Älä anna löysää sinne yhtä. Aiko hieno. 61 senttinen mörkö. Kyllä. 6,9 ainakin. Joo, 6,9. Nätti, hyvä geima. Sieltä. Puikko, mutta kala kuitenkin. Oiko oli vähän liian nopea, kato meni ohi. Pidäkö siinä sekunnin? Niin. Sori hauki. Se on se dentisti mujuun. No, mitä tää äkkiä? Onhan se, kato heittämällä. 66, jättiläinen. Ja näin kunniallisesti kortti täyteen gatorillekin. Laitako takas? Lähdetkö uimaan? Kiitti hei. 22 senttinen punamusta pumu lyhenne. Nyt oli vittu. Tuo olisi voinut olla parempi. Nyt oli nokkeri, ei kuitenkaan ottanut kunnolla. Vittiatti, että se tunnusti, että siinä oli enemmän painoa, mitä niissä pikkukaloissa on ollut. Vittu, että se ei tarttunut, miksei, ei saatanan. Ei oo totta. Kaikki muut on nielassut tän nokkerin, mutta nyt ensimmäinen, joka tunnosti paremmalta, niin ja se oli just siinä kädessä. Ei oo totta, mikä huono säkä on tässä kisassa käynyt parempien kanssa. Nyt. Havi. Se voi olla yli 66. Onhan se parannus. Onhan se parannus ihan reilusti. Hyvä. Se oli saman tuntoinen tuo. Siinä oli ehkä toinen tämmönen iso. Mä luulen, että se oli iso tuo kala kanssa. Se on paljon mahdollista. Ja se ei saanut vissiin pahasti vielä huulilleen. Tää on 90 senttinen kala melkein. Mä jatkan kalastusta, että saadaan aika käytetty. 92. Vähemmän kuin puoli tuntia aikaa. 92 senttinen. Just pääsis samankokoinen irti tossa. Meidän pitää jatkaa matkaa nyt, että ehkä saadaan. Rapala siirtyy kakkoseksi. Keulakonehan on oleellinen asia tätä nykyhauen kalastusta. Että varsinkin kun tarvii liikkua äänettömästi täällä kaislan sisässä ja muutenkin saadaan todella tarkasti kalastettua paikat. Itse tuossa pitkään taistelin ilman keulista, eli mentiin ihan perinteisen ankkurin kanssa monta vuotta, mutta nyt keväällä sitten hankittiin keulis ja kyllä täytyy sanoa, että kyllä se kalasaaliisiin on heti vaikuttanut ainakin positiivisesti. Et monena päivänä sitä tulee heiteltyä semmosia paikkoja, missä ei välttämättä sen normaalin tavallisen ankkurin kanssa olisi ollut mitään saumaa kalastaa tai niin kuin ei olisi jaksanut heittää sitä veteen vaan sen takia, että heittää muutama heiton johonkin tiettyyn kaislaan. No mulle oikeastaan tärkeimmät ominaisuudet keulakoneen kanssa on toi taivasankkuri. Sillä päästään just nopeasti saadaan vene pysäytettyä niille pienille spoteille kovassakin tuulessa ja heitettyä tosiaan tarkasti ne paikat.
Moni ei ole tullutkaan ajatelleeksi, että keulakone on myös taloudellisesti todella kannattava hankinta. Meinaan, se vähentää sitä moottorin bensan kulutusta ja käyttötunteja. Se maksaa aika nopeasti itsensä takaisin. Tuli vika heittää, eikö ollut? Joo, 29. Team Daiva, 5 pisintä haukea, 355 ja pisin hauki 97 senttimetriä. Hyvä Ville. Täällä Team Gator. Yhteispituus 341. Suurin hauki 73. Tasalla 432 senttiä. Pisin 93. Team CVC 449. Garmin ei saatu parannusta, eli 422. Yes! Yes! Ei jumakauta, nyt menee paraisilla on niinku tehtävä ihmettekoja. Niin ja CVCllä pitää tulla 3. tai 4 huomenna. Jos ne tulee 2, niin vaikka me voitetaan, ne tulee 2, ne voittaa. Jos me voitetaan, saadaan 5 pistettä, saadaan kilpailun pisin ja päivän pisin, niin meille tulee 3 pistettä. Ja silloin kilpailun pisimmällä hauella me vissiin voitetaan. Meillä on vielä mahdollisuus. Joo. Mutta me mentiin Garminin ohi. Se oli hyvä loppukirja. Mä oon tyytyväinen. Mä oon tosi tyytyväinen. Mäkin oon. Ja jos koko kisassa loppuu, että tulee 2, niin mä oon tyytyväinen. Joo, ei täytyy. Mitä niillä oli? 441? Joo, niillä oli 449. Mitä se sanoo? Niin, melkein 4,5 metriä. Joo. Hyvin on jätkät taas tänään vetänyt, ei voi muuta sanoa. Kovin on pojat. Tulokset muuten on aika odotettu. Mä odotin kyllä, että Garmin parantaa sen verran, että me ei ykköstilaa viedä ja toivoin, että meillä pysyisi se isoin hauki, mikä on kuitenkin bonuspiste. Ja sitten kun tuloksia lähdettiin luettelemaan, niin siellä oli kuitenkin parantanut kaikki, Daiva ja Gator ja Rapala, kaikki oli parantanut tasaisesti. Ja meillä jatkuu sama tendenssi, niin mä ajattelin, että varmasti Garminilla on sama juttu, että ne menee joku 460 tai jotain. Mutta niillä ei nyt sitten meidän onneksi tällä kertaa ollut tullut parannusta ja me saatiin sitten ne tärkeät sentit puristettua hirveällä taistelulla. Et täytyy sanoa kyllä, että alku lähti lentämällä liikkeelle, mutta sen jälkeen me ollaan kyllä taisteltu niinku sormet veressä ja verenmaku suussa, että me saataisiin ne sentit ja tällä kertaa se nyt riitti. Kyllä. No ei tohon ole mitään lisättävää. Tietysti se 108 senttiä, se on iso hauki, mutta mä pelkäsin, että 5 kovaa venettä, niin mä pelkäsin, että joku saa vielä isomman hauen, että saatiin se bonuspistekin. Ja tosissaan odotin, kun kaikki oli parantanut, niin ihan huomattavastikin luulin ja pelkäsin, että myös Garmin olisi parantanut, mutta se on niin pienestä kiinni loppujen lopuksi. Kyllä. Ja aika tasastahan tai tasaisempaa oli tänään kuin eilen, kyllä, että kyllä. Enempi senttipeliä selkeästi. Kyllä. No ravitermeillä voisi sanoa, että piikistä on lyhin matka maaliin, että siinä mielessä ollaan tietysti tosi tyytyväisiä, mutta tiedostetaan, että vielä on yksi tiukka päivä jäljellä ja siihen yritetään tänään punoa hirveät juonet ja pistää kaikki peliin. Kyllä ja sitten voi lisätä vielä, että omasta mielestä huomenna on meidän heikoin lenkki. Alusta onkin omasta mielestä. Katsotaan. Somewhere over the rainbow there is Onko se aika kova virta? Eli me katsotaan vaan sitä 3. jaksoa sitten. Joo. Huikea kakkospäivän iltapäiväsessio päättyy upeeseen auringonlaskuun Tammisaaressa. Kaikki kärkisijat vaihtuivat useaan otteeseen laskuveden väännöissä. Syönnin huononnuttua kaisrikot tuottivat ratkaisevat senttiparannukset, vaikka montaa parannusta urheilijat vielä kalan nähtyäänkin aliarvioivat. Huikea loppurutistus odotettavissa,
kun siirrytään taas paisteiseksi muuttuvassa kelissä paraisille. Pysykää Pike Mastersin kanavalla. Ja lopuksi vielä kaikille katsojille pikku kalenterimerkintä. Pike Mastersin 6. eli finaalijakso esitetään venemessulla lauantaina 9. helmikuuta 15.30. Eli 3:30 aikaan kaikki koolle sinne. Kiitoksia ja nähdään taas.